sähköisen suoramarkkinointikampanjan pääset luomaan klikkaamalla lisää uusi kampanja-linkkiä. Kampanjalle nimi, sekä sähköpostiosoite. Tyypin. Sivupohja. Pääset luomaan kampanjan sisältöä. Ensimmäiseksi sähköpostille otsikko, joka herättää asiakkaasi mielenkiinnon kampanjaan. On lista elementeistä, joita uutiskirjeeseen on mahdollista lisätä. Näiden elementtien alla näet uutiskirjeen sivupohjan. Ensimmäisen palstan sisältöä klikkaamalla ylempää kynää. Muokatessasi sisältöä ensimmäinen palsta sijaitsee aina vasemmalla puolen. Seuraavaksi uusi tekstikenttä. Teksti jakautuu automaattisesti 2 palstaan. Onnistuu helposti hiirellä vetämällä. Tuoda tuotteita Magento-kaupasta. Valitse elementtilistasta kohta Lisää tuote. Auenneesta ikkunasta kategoria, josta haluat tuoda tuotteita. Valitse oikealta palstalta tuotavat tuotteet sekä tuotekuvan jainti. Lisää painiketta ja tuotteet ladataan nyt Magento-kaupasta uutiskirjeeseesi. Tuotekuvien kokoa klikkaamalla suurennuslasia kunkin kuvan kohdalta. Tietojen ulkoasun muokkaus onnistuu helposti kentän muokkausikkunasta. Seuraavaksi vaakaviiva erottamaan tuotteet toisistaan. Tehdään ensin uusi kenttä, joka jakautuu automaattisesti 2 sarakkeeseen. Muokkaamaan kentän sisältöä. Liikkeestä painamalla päästään muokkaamaan kentän HTML-koodia. Kirjataan tarvittavat koodit ja tallennetaan kenttä. Paikoilleen lopullista kirjeen ulkoasua voidaan tarkastella. Piilotetaan työkalupalkki. Tämä näyttää tämän jälkeen seuraavaan vaiheeseen. Kirjoittaa kampanjalle tekstisisältöä. Tämä käytetään niille käyttäjille, jotka eivät vastaanota HTML-muotoisia sähköpostiviestejä. Tässä voit myös liittää tiedostoja uutiskirjeeseen. Liitetiedostot voit ladata koneelta. Mennään vaiheeseen.
vaiheessa voit lähettää testimailin määrittämäsi sähköpostiosoitteeseen. Sivun alalaitaan haluamasi sähköpostiosoite ja lähetä painiketta. Lähetetään määrittämäsi osoitteeseen. Katsomassa uutiskirjeesi näyttää sähköpostissa. Sähköpostia tarkastelemaan sisältöä. Tarkastelemaan kunkin Magento-tuotteen lisätietoja klikkaamalla kyseisen tuotteen kohdalla olevaa Näytä lisätiedot -linkkiä. Sinutetaan Magento-kauppaan, josta luonnollisesti löydettävissä tuotteen tarkemmat tiedot. Vaiheeseen, jo aika valita uutiskirjeen vastaanottajat. Vastaanottajat sekä ryhmä- että kontaktipohjaisesti. Luomasi vaihtoehdot ja mene seuraavaan vaiheeseen. Vaiheessa kampanja toimitetaan valituille vastaanottajille ja näkyvät vasemmalla olevassa listassa. Haluttaa toimituksen tietylle ajankohdalle tai lähettää uutiskirjeet heti. Halutessasi määrittää vahvistusosoitteen uutiskirjeiden lähetyksestä sekä tehdä valinnat spam-tarkastajan ja osoitelähteen suhteen. Kampanja klikkaamalla toimituspainiketta ja jos valitsit spam-tarkastajan, uutiskirjeestä spam-tarkastajan pisteytyksen, klikkaa toimituslinkkiä. Tarkastamassa sähköpostissa vahvistusviesti. Voimme todeta, että uutiskirja on toimitettu onnistuneesti. Mennään katsomaan, miltä lopullinen uutiskirje asiakkaasi sähköpostissa näyttää. Se lopulta näyttää.